No, hänhän on aivan suuremmoinen ihminen ja tinkimätön taiteilija, uskomaton huumorintaju, viisas, pasifistinen supersankari. Hän merkitsee ilmeisesti aika paljon. Ehkä miten hirveän paljon hän ehti tehdä. Siis se laajuus, mitä hänestä löytyy, on aivan uskomatonta. Sekä se, että hän kirjoitti ja hänen mielikuvitusmaailmansa. Ja myös niin kuin taidemaalarina, miten paljon hän teki ja että hän opiskeli. Matkusti ympäri Eurooppaa ja opiskeli naisena 30-luvulla esimerkiksi, on semmoinen hurja juttu. On se varmasti se hänen huumorintajunsa. Että sai perehtyä kunnolla sekä siihen aikaan että tähän huikeaan ihmiseen ja hänen elämäänsä. Toinen asia oli, että mä sain tavata niin ihania ammattitaitoisia ihmisiä, jonka kanssa mä varmaan niin kun pidän yhteyttä koko elämäni. No, mä itse asiassa toin sen mukaan. Se on tämmönen hänen oma kuvansa vuodesta 1975. Tämmönen oma kuva, öljymaalaus. Siinä on kaikki. Tuve. Nyt elokuvateattereissa.